Elikkä mikä sun nimi on? No, minä olen Mauri Korhonen tästä Suonenjoelta, Suonenjoen taideseurasta. Mikä sai sinut kiinnostumaan taiteesta? Se on varmaan juontaa sieltä lapsuudesta juurensa, että silloin huomasin, että osasin hyvin jäljentää akuankan ja korkeajännityslehtien kansia ja kaverit kehuivat, niin siitä se lähti. Mitä taide sinulle merkitsee? No, sehän merkitsee kaikkea ja sitten ei toisaalta mitään, että se nyt vaan kulkee tässä mukana. Se on yksi luonnollinen osa minun tämmöistä habitustani. Onko taide kaikille? No, on se. Ei sitä tarvitse tyrkyttää, mutta jos joku haluaa siihen tarttua, niin se on siinä niin kuin yhtenä vaihtoehtona kaiken muun, vaikka tuon urheilun tai musiikin tai mikä tahansa. Jos tarkoitat kuvataidetta, että se on niin kuin yksi mahdollisuus. Kuinka monen taiteilijan teoksia täällä on esillä? Olikohan niin, että tässä oli 27 kuvataiteilijalta, harrastajalta ja ammattilaisilta näitä teoksia esillä. Millainen tila tämä kellarigalleria on järjestää näyttelyitä? No, tämähän on hyvä. Hyvä, että se aikoinaan tuli tähän, eikä tullut mitään ampumarata. Tässä on ollut, tuo isompi sali on ollut tavallaan niin kuin aina käytössä ja sitten myöskin tässä oli ennen semmoinen kivipohjainen isompi tila, joka oli silleen satunnaiskäytössä. Ja nyt kun tehtiin tuo arkisto, niin kaupungin arkisto, niin tähän tuli tämä toinen galleriatila. Ja on mukava, kun täällä on hyvin usein on niin kuin kaksi näyttelyä, eri näyttelyä. Mikä sun nimi on? Helena Tuura. Ja mikä sai sinut kiinnostumaan taiteesta? Taiteesta sai kiinnostumaan ensimmäisenä mun isä. Isä oli taiteellinen, mutta hän ei niin kuin tehnyt taidetta. Mutta sitten mä menin Pohjois-Savon kansanopistoon 90-luvulla ja siellä opettajana oli tämmöinen kuvataiteilija, kuvanveistäjä kuin Pauno Pohjolainen. Ja hän sai mut niin kuin innostumaan sitten taiteilijan ammatista. Onko taide vaikea? Tämä on aika hyvä kysymys, joo. Onko se vaikeaa? No, mitä tarkoitetaan sanalla taide? Vai taiteen tekeminen? Vai kuvataide lähinnä. Niin, että siis kuvan tekeminen. No, mulle se nyt ei oikeastaan sille ole kovin vaikeaa, mutta sitten myös niin kuin, sit tunnetasolla se on aika, se vie syviin vesiin joskus. Et siinä mielessä. Mitä taide sinulle merkitsee? Se on kaikki. Se, jos ei olisi sitä taidetta, niin mä en voi kuvitella elämää ilman sitä. Mikä on näyttelyn nimi ja miten se on valittu? Näyttelyn nimi on Paluu juurille. Ja tää lähti ihan, se oli valmistunut jo ennen kuin mä ajattelin miettiä tätä. Mutta mä otin sen niin kuin pääteokseksi, koska mä tulin niin kuin tavallaan takaisin tänne juurille, niin kuin mä asunut täällä 30 vuotta aikaisemmin.